No niin, jatketaan. Mikä tää? Kolmonen. Vanilla Let's Playstä ja... Hui, kun mä olen korkealla. Katsokaa nyt tätä vaaraa, minkä... Tätä riskiä, minkä mä otan teidän... Minun rakkaiden tilaajien puolesta. Okei, nyt mulla tuli pieni... Tää on kyllä aika hardcore tilaajien rakastamista tää, hei. Täydellistä. Tää. Kakko. Nyt täytyy tehdä pientä hardcorea laskemista, että mahtuisiko tähän kaikkien tilaajien nimet. Tässä on nyt 3 kertaa. 1, 2. Ja 3. YKK, ne, pi, Q ja 7. 3 kertaa 7 on 21. Kertaa 4, 84. Ei näin se ei näyttäisi riittäisi siihen. Vitsi, tästä pitää tehdä korkea. Eikö ei metsäs forkkaa tehdä sitä edes silleen, mitä mä halusin tehdä se. Nyt on kyllä pieni pulma edessä. Täytyy vierailla kotona. Mutta mä löysin kyllä aika hulppeen paikan sille. Mun mielestä on kyllä aika hauska mesta sille. Tuolla noin. Näyttähän savupiipulta. Jäikö mulla yhtään puuta? Jäi mulla vähän. Ei kun mulla yksi täkki sitä vielä. No mutta tehdään tästä nyt... Vitsi, mä vihaan tätä uutta järjestelmää tätä. Tätä uutta järjestelmää tätä. Tää kyllä tehdään nyt muutamat tikkaat. Noin. Mennään takaisin ylös chigailemaan, että miltä... Hei, lentäviä XP-palloja. Mutta miksi? Elämän mysteeriä, niin paljon kysymyksiä, mutta niin vähän vastauksia. Niin se elämä menee. Ui, kun pitää syödä. Tosta noin. Coca de Parek. Oi, ei, Rotten Flashia. Ei! Syöksyn pekonini takia. Sinä menet sinne. Hyi. Pahan makustakin vielä kaiken lisäksi. Ja tulee vielä vattakin kipeäksi. Rupee röyhtäilemään vihreät röyhtöjä. Röyhtyi! Röyhyjä. Mikähän se on se sana? Mä ajattelin, että jos tästä mennään sisään... Tästä voidaan kiivetä. Tollattis. Oi! Oi! Tuo oli hirveetä. Oi. Tik, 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 tik. Jos nyt mietin, että me lisätään vaikka nää noin 64 blokkiin, niin kyllä se sit melkein pitäisi riittää. Olettaen, että mä siis edes saisin sen 100 tilaajaa ikinä täyteen. Mikä on varmaan aika epätodennäköistä, mutta oishan se hieno tavoite kyllä saada. Mietin, millainen katto tänne tulisi. No ainakin tänne tulee torcheja katolla, ei tolle. Kivibag! Noin. No niin, mitäs mun piti tehdä? Ja to. Oi! No niin. Joo, mun mielestä... Okei, mä oikein voidaan noihinkaan laittaa. Mun mielestä se on sit pakko olla tossa. Nyt pitää rupea tehtailemaan niitä kylttejä. No niin. Ja jos te huomaatte, että te ootte tilannut mun kanava, ja mulle ei lue se siinä mun listalla, mä en kirjoita sitä tonne, niin kommentoikaa ihmees video jotain, että Teemu, olen erittäin
innokas tilaajasi ja et laittanut minua tuohon seinälle. Sorkaa tolleen, niin minä pistän teidät sinne. Seuraavassa jaksossa luultavasti tulette olemaan. Ja minä joka jakso alussa mä ajattelen laittaa aina uudet tilaajat ja toivottaa heidät tervetulleeksi minun kanavalleni. Kun yhtä perhettähän täällä ollaan. Joo. Noniin. Elikkä ensimmäiset 6 tilaajaa. YKK. Ne menee tähän. Mä ajattelin laittaa niille jonkun kunniapalikan tähän. Vitsi, että kun mä kiipeen ylös alasin venakka hetki. No niin, jatketaas. Kyllä, minä osaan edelleenkin puhua. Te pääsette kunniapaikalle. Junglewoodeille. Ja antakaas, kun minä katson teidän nimet. Ensimmäisenä. Minä en tiedä, miten tämän nauhoituksen nyt käy, koska minä en ole edes siinä. Eikä mä poistin sen tiedoston. Venatkaas ihan 3-4 sekuntia. 3-4 sekuntia. Se on se määrä, jota nyt joudutte odottamaan. Oma kanava. Tilaajat. Siinä. Ensimmäinen. Enää jos sit järjestyksessä. Mä en oo varma kuka mut ekana tilas, mutta Judoteeni, kiitokset erittäin paljon tilauksestasi. Olen huomannut, että olit myös pelisuomella tilaajana, että kiitokset paljon tästä kunniasta, että sinä olet meidän tilaajana. Seuraavana löytyy vanha kunnon The Paitse 97. Erittäin mukava herrasmies. Kiitos kun tilasit kanavani ja katsot videoitani. Sitten löytyy tietenkin Mr. Miksy kommentaary. Pistän tolle. Haittaako? Ei varmaan haittaa. Kiitoksia. Myös tekee Minecraft-videoita, huomasin. Kattosin kanavaa, niin yli 100 tilaajaa. Onneksi olkoon siitä. Ja sitten mitä en osaa kirjoittaa? Xoberts. Erittäin erikoinen herrasmies. Ei, kiitos paljon kun tilasit kanavani. Ja sitten on mukava neiti. Mindu Candy. Kirjoitetaanko se tolle venas? Juu. Sitten on viimeinen tilaani. Viimeinen. Olipa surullisen kuulosta. Mobio22. Kiitoksia paljon tilauksestasi. Elikkä tässä vielä Judoteeni, The Paitse, Mr. Miksy, Xoberts, Mindu Candy ja Mobio22. Kiitokset erittäin paljon kaikille ensimmäisille tilaajilleni. Ja sitten kun ihmiset tilaa mun kanavaa, niin ne menee tästä ylöspäin, sitten jatkuu uusia nimiä, mutta tässä on nyt nämä ensimmäiset mukavat herrasmiehet ja herrasnaiset. I don't know, man. Mutta joo, mä pistetään tohon muuta torchia. Ovi, ettei creeperit hyökkää meidän paikka. Pistetään tohon vielä tollaset. Niin. Ai, se on aika mallikas. Se vähän näyttää loppuvaa, ei mihinkään, mutta siinä on, kattokaa, siinä on laajennusvaraa. Jos mulla nyt yhtäkkiä tuleekin jostain 400 000 tilaajaa, niin mikä on hyvin mahdollista itteni mielestä, että kyllä mä sen verran hyvin videoitteen kuitenkin, että ja sit hei, semmonen, että jos te ette ymmärrä sarkasmia, niin älkää ehkä kattoko mun videoit, niin ne et teille kauhean kiva katsottava. Mutta mä pistän nauhoituksen pauselle, katsotaas minkä pituinen jakso tästä on tullut. No niin, aika ei näkynyt jäävän jäljelle enää paljoa, koska mä haluaisin saada näitä kuitenkin vähän nopeammin ladattua tonne YouTubeen mun kanavalle, niin koska upload speedihän lähentelee huimia 0,49, ei ihan sitäkään, mutta että vähänkään isompi tiedosto, niin on oikeasti vaikea mulle ladata, koska perheessä on muitakin ihmisiä, ja jos mä rupean lataamaan videota, niin ei sitten esimerkiksi pysty pelata Xboxia samaan aikaan vaikka, niin se hermostuttaa nimeltä mainitsemattomia ihmisiä minun talossani, joten
Juu, mutta kaikki ketkä näkivät oman nimensä tuossa, niin kirjoittaa nyt mulle jonkun kommentin, kirjoittaa mulle kommentin, missä lukee hassu banaani. Kaikki ketkä katsoo tähän asti, ei tarvi olla nimi tuo, mutta kaikki ketkä katsoo tänne asti, kirjoittaa nyt kommentteihin hassu banaani. Niin mä haluan nähdä, että kuinka moni katsoo mun videot loppuun asti. Ja sit kun joku ei katso loppuun asti, niin sit se saa ihmetellä, että mitä tuo kommenteissa lukee, että hassu banaani, what the fuck. Mut joo, kirjoittakaa hassu banaani ja sit jotain muuta kivaa, mitä on mielellänne tänään. Mutta joo, nähdään ensi jaksossa, morjens!